Uusiutuvan energian toimialalla investointimahdollisuudet ovat vahvistumassa lähinnä kohonneen sähköenergian markkinahinnan ja päästöoikeuden kohonneen hinnan vuoksi. Ja viime vuodet on lähinnä eletty alhaisen sähkömarkkinahinnan aikoja ja hyvinkin pitkään. Nyt kesän aikana on tapahtunut käänne niin, että sähkön hinta on korottunut tuonne 55 euron megawattitunti hintaan ja se luo jo hyvän mahdollisuuden esimerkiksi yhdistetty sähkö- ja lämmöntuotannossa sähkön tuotantoon, joka on ollut viime vuosina myöskin hyvin alamaissa ja liikevaihdot laskussa. Sen lisäksi tähän sähkön hinnanmuutokseen on nyt viime aikoina vaikuttanut päästöoikeuden hinnan korottuminen, joka oikeastaan johtuu siitä, että päästöoikeuksia on hallinnollisesti leikattu ja niiden kysynnän kuitenkin sitten pysyessä tietyllä tasolla, niin hinta on korottunut. Ja oikeastaan viimeisen vuoden aikana on tapahtunut dramaattinen muutos siinä päästöoikeuden hinnassa, eli hinta on nelinkertaistunut ja tällä hetkellä päästöoikeuden hinta on jo lähempänä 21 euroa hiilidioksidipäästötonni, joka osaltaan sitten luo lisärasitteen päästökaupan puolella näitä fossiilisia polttoainetta käyttäville laitoksille. Mutta sitten lisänä tähän markkinahinnan muutokseen, niin on tietysti tämä meidän viime kesä, joka oli erittäin kuiva ja vesivarastot on sen vuoksi hyvinkin alhaisella tasolla koko Pohjoismaiden alueella ja se luo myöskin sitten hintapaineen tuonne sähkömarkkinaan. No sitten näitä muita toimialalla merkittäviä tekijöitä, eli tuulivoima-alalla meillähän nyt tulee välivuosi tuulivoima-investoinneissa, koska tämä syöttötariffijärjestelmä sulkeutui viime vuoden lopussa ja nyt odotetaan uuden järjestelmän käyttöönottoa, eli ensimmäiset kilpailutuksen perusteella toteutettavat investoinnit niin kilpailutetaan marras-joulukuun aikana. Ja sen jälkeen olisi sitten mahdollista toteuttaa nämä investoinnit. Mutta sielläkin pitää muistaa, että tuulivoimaloiden tilausajat on hyvin pitkät, eli noin vuoden verran menee siitä tilauksesta, että tulee toimitus, niin myöskin se aiheuttaa viiven sinne investointeihin. Mutta siellä näkyy sitten samalla valoa, että nyt on ainakin toteutuksessa jo tiettyjä tuulipuistoja, jotka ei vaadi tukea, vaan tämä teknologinen kehitys on vienyt eteenpäin niin, että tuulivoiman tuotantokustannus on sillä tasolla, että voidaan jo ihan markkinaehtoisesti käynnistää hankkeita. Ja toinen tekijä, joka siellä avittaa, on se, että siellä on laadittu toimijoiden välillä tämmöisiä pitkäaikaisia sähkön myyntisopimuksia jopa 85 vuodeksi, jolloin sitten taataan myöskin tänne tuulivoima-investorille sitten helpompi investointiolosuhde tämän rahoituksen saannin kannalta. Sen lisäksi sitten aurinkoenergiainvestoinnit on yksityistalouksissa, yrityksissä ja maatiloilla jatkaneet hurjaa kasvua vielä tänä vuonna. Ja oikeastaan nyt kuluvan vuoden aikana rekisteröitiin yli 70 megawattitunnin energiantuotanto aurinkosähkön osalta, joka on ennätys. Ja nyt sitten kuluvan vuoden energiatukipäätöstenkin osalta on jo nähtävissä, että vuoden loppuun mennessä nimellisten HKA reilusti yli 100 megawattia, että sekin tuotannonhaara kehittyy hyvin nopeasti. Tosin tässä on huomattava, että kysymyksessä on yritysten ja maatilojen oma energian käytöstä, että sinällään siinä ei ole kysymys laajemmasta niin kuin yritystoiminnan harjoittamisesta, vaan sen oman energian käytön kompensoimisesta omalla tuotannolla. No, merkittäviä asioita oikeastaan tämän uusiutuvan energian kertymän kannalta, eli kun verrataan uusiutuvia osuutta fossiilisten osuuteen, on se, että viime vuonna
käynnistetyistä merkittävistä suurista investoinneista, niin tänä vuonna on saatu ne täyteen kapasiteettiin, eli Äänekosken biotuotetehdas, se lisää meidän uusiutuvan energian kertymään noin 2%, ja sitten Naantalin monipolttoainelaitos käynnistyi viime vuonna 40% bio-osuudella, ja tämän vuoden kuluessa on rakennettu uusi kuljetinjärjestelmä, joka mahdollistaa bio-osuuden noston jopa 70%, ja se osaltaan on jo merkittävässä nostamassa myöskin sitten tuota uusiutuvan energian osuutta. Eli näillä näkymin niin ihan lähiajan näkymät on todella hyvät uusiutuvan energian alalta, ja semmoista alan merkittävä kehittymistä on varmasti odotettavissa seuraavankin vuoden kuluessa.